mieleni vapaus, valinta, kiitollisuus. Mieleni vapaus, valinta, kaikki se, mikä on sinulle paras. Ja tällä tavalla, kun sinä näitä ajatuksia mielessäsi silloin ajattelet, niin sinä vahvistat sitä varmuutta, huimaa, joka on sinulle kaikkein tärkein. Kaikkein tärkein. On rakkaus. Mikään ei ole tärkeämpää kuin rakkaus, eli itsesi hyväksyntä sellaisena kuin Jumala sinua katsoo. Vertauskuvallisesti, kun lapsi saa kipeää ja äiti tai isi ottaa syliin, se kipu häviää, onko kukaan koskaan kokenut, mitä kaiken kattavaa hyväksyntä mielessä tuntuu. Kuka haluaisi sanoa, kun sinä olet onnellinen, sinä olet myös vapaa. Ja juuri silloin sinä hyväksyt itsesi luonnollisessa olotilassa. Se on sinun luonnollisi olotilas. Koska silloin mielesi ottanut vastaan sen, joka sinä totuudessa on. Se on niin luonnollinen olo.